Tervetuloa seuraamaan maailman parasta tulevaa NHL 15 videopeliä PS4:lla demon muodossa 1080p ja 60 kuvaa. Tällaista se vain on nykypäivänä. Ja tätä ei ole saatavilla PC:lle, jossa pelataan vaan FPS ja surkeita StarCraft-strategia koristepelejä. Ja nyt lähtee. Oi. Mikä on hyvä maalivahti. On. Tiettyyn pisteeseen saakka. Entäs Lundqvisti? Jaa. Tästä se näkee. Ei mennä edes Lundqvistille saakka, mutta tämä palautaus menee. Oho. No niin. Sitten lähtee puolustukaan. The Rangers shift from defense to offense. Oi. Huippulätkää. Ai. And we're happy to have Ray Ferraro with us as well. He is down near the ice. Goals are going to be 100 kertaa paremmin kuin aikaisemmin NHL ikinä julkaistut. Animaatio kaikkia. Ei lähde mitään ihmeellisiä laukauksia. Mikä mitään ja mikä ei oikein voi mennä pelaajien läpi ja laukaseen. Totta kai, tämähän tulee olemaan taas Suomen myydyin videopeli, ei Destiny sitä paikkaa vie, mä en usko, se ei voi olla. Katoin tossa, Anttilastakin oli loppuun PS4-versio, ei yhtään yllätä ja tolleen. Toivottavasti nettipeli sitten toimii tässä ja kaikkee. Syötä. Ei, ja maalilahdit tekee uskallisia ihmisten rintoja. Oikein, tässä ei oikein uskalla aina lähteä taklaamaan, koska tietokone tosiaan on paljon älykkäämpiä tolleen. Ai. Along the boards. Lundqvist out behind to stop it right there. Geometrically to Kreider. He's into the slot. Mitä tossa tapahtuu? Miten se voi saada viivalta sen laukauksen kiinni? No. Ei voi mitään. Shoots. Marvelous save. No time on that one. Ei tuu mitään, ei tuu mitään. Mutta sitten kolmanteen erään lähetään ja tosiaan. Mä luulen, että tää tulee aika lailla olemaan mun vuoden peli. Saa nähdä, kuinka hyvä se Evil Within on. Grabbed off by Voinov. Mutta. Big drive! Ooh, stick save! Tää tuntuu niin hyvältä lähtältä pitkästä aikaa. Carries it up the side. Propelled to Zuccarello. Tosiaan. Carries it toward the woodwork. He's got that pass off the right wing and can move ahead. Enormous collision! Mä oon pelannut NHL 97 asti näitä pelejä ja kaikkia en oo heti uutena ostanut, mutta Tää on niinku ihan pakko ostos. Maksaa vaikka 80, ei nyt sentään 60 lähtee. Halpa kuin halpa. PC-pelaajat ei tietenkään ymmärrä, että mä tiedän.
angled to Williams. That was Tom. He's in on an onside play. We are in the last minute of regulation time. Oi, oi. The Rangers shift from defense to offense. Viimeiset hetket, viimeiset hetket. Ai, ai, nyt. Kaikki peli. Back and forth they go between the points. Outstanding glove save. Oho, ja. Toi oli kyllä säkätorjunta, mutta ei se mitään. Luck was forced into another great stop with the pressure all around. He's able to keep the game tied. A good tie up on the faceoff that led to his team getting the puck. Puolustaa. Ei. Ei, ette pikku nytten maalia, kun mä olen se, joka haluaa tehdä sen. Ei, ei, minä taistelen loppuluostossa. Puck taken behind the net by Martinez. To Kopitar. Laid on oi, to kick. He gains the zone. Can he generate something? Oh, here's a wrister. Aika loppu ja nyt mennään rangaistuslaukauskisaa. Mikäpäs sen mukavempaa. Oho ja, mitäs tässä nyt käy? Kiekko tais käy, joo, kiekko kulki taaksepäin. Sekin on uusi ominaisuus. Jota, joo, eli sen sukupolvella, eli tässäkään ei saa kiekko kulkea tosiaan taaksepäin. Oi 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 oi. Älä lähde sinne, lähde tänne. Ja sieltä löydät Hawaiin matkan. Oi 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 oi. Werther laittaa oikein kunnolla kahville. La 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 la. Oi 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 oi, mikä torjunta. Mähän tuun voittamaan tän todennäköisesti, ainakin pitäis. Ei! Ei onnistunut helppomaan, no ei se mitään. Nyt. Älä saa maalia, ai hei hei hei, hää sait maalin, ha. No, ei se mitään. Ei vittu! Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Oho ja. Oi oi! Oi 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 oi! Sieltä se tuli! Oi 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 oi, mikä ottelu! Ai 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 ai! Oi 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 oi! Sinne meni! Sinne uppos! Ai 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 ai! Oho ja! Ei malta ensi viikkoa. Odottaa. Ai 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 ai. Tää on kyllä... Oi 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 oi. En tiedä. Ensi viikolla sitten. Ensi viikolla sitten. Kokonaisia NHL-videoita. Silleen. Jotain. Sinne päin. Hei!